Duke tässä terve. Tänään Duke Showssa käydään katsomassa Järvenpään kehäkarhujen tiloja ja mitä siellä oikein tapahtuu. Lähtekää mukaan. Tervetuloa Duke Showhun. Tänään me ollaan oikein hienossa paikassa. Ehkä alkuperäisiä ja varmaan onkin niitä kamppailulajiseuroja, mitä Järvenpäässä oli Järvenpään kehäkarhuissa. Ja tervetuloa seuraamaan tätä episodia. Kiitos tästä haastattelusta ja kerrotko vähän, että kuka olet ja mitä teet? No, Saurama Juha ja Järvenpään kehäkarhujen puheenjohtaja ja sitten tässä kilparyhmässä niin valmentaja. Aikanaan perustanut tämän seuran vuonna 1996. Olin kysymässäkin, että kuinka pitkään ne on ollut tässä. Eli 96, että tässä ollaan jo yli 20 vuotta on Järvenpään kehäkarhut ollut pystyssä. Ja oletteko aina ollut tässä jäähallin tiloissa? Ei. Me aloitettiin Myllytien kahdessa, joka kiinteistö nyt on purettu siinä Alppia vastapäätä. Ja oltiin siinä vuoteen 2013, jonka jälkeen muutettiin tähän harjoitushalliin, ja me ollaan tässä harjoitushallissa niin 20% osakkuudella mukana. Ja tämä harjoitushallihan rakennettiin siinä mielessä historiallisesti Järvenpäässä, että tämän harjoitushallin rahoittaa alueen tai tämän hallin käyttäjät, eli nämä urheiluseurat rahoittaa tämän hallin, johon kaupunki lähti sitten pienellä osakkuudella myöskin mukaan. Että okei, mahtavaa. Ja halli pyörii ihan hyvin. No niin, hienoa. Kehäkarhu täällä harrastaa muutakin kuin nyrkkeilyä, vaikka teidän logossa on nyrkkeilyhanskat vaan, niin mitä kaikkea täällä pystyy oikein harrastamaan? Meidän kehäkarhujen logo katsoo oikein tarkkaan, niin siinä on myöskin vyö lanteella. Näin on. Ja vyö lanteella on niin kuin myöskin potkunyrkkeilyä kuvaamaan ja ne hanskat, mutta nyrkkeily ja potkunyrkkeily lisäksi meillä on Brasilian jujutsua, meillä on Euroopan kiusi-itsu tuite, eli hermopistekamppailu, tämmöinen vanha kiinalainen itsepuolustuslaji. Sitten meillä on tämmöinen Street Combatives, joka on tämmöinen Kanadan poliisin kehittävä itsepuolustusjärjestelmä. Sitten meillä on Krav Maga, joka on Israelin armeijan kehittämä tämmöinen itsepuolustuslajien järjestelmä. Sitten meillä on jonkun verran vapaaottelua täällä ja sitten tämmöistä toiminnallista harjoittelua, johon kuuluu kahvakuulat, kuntopiirit ja ynnä muuta. Sitten on harjoittelijat, harrastajat on ihan junioriryhmissä, on kunto- ja harrasteliikuntaryhmiä ja sitten on tämä kilpa- ja huippu-urheiluryhmä. Okei. Kuinka monta harrastajaa teillä on ja kuinka monta niistä harrastajista on sitten kilpaurheilijoita? Viime vuonna meidän jäsenmäärä oli 435 ja niistä kilpaili noin 12. Okei. Ja millä tasolla nämä kilpailijat on? Ihan kansainvälistä tasoa vai ihan? No, meillä on kehäkarhuissa tässä vuosien varrella niin 4 maailmanmestaria, 4 Euroopan mestaria, lukuisia maailman cup, world cup voittajia, hopea, pronssimitalisteja, lukuisia Pohjoismaiden mestareita ja noin 200 Suomen mestaruuskilpailujen mitalistia. Se on aika paljon. Et huima on menestys. Okay. Huima. Ja kuitenkin kilpa- ja huippu-urheilua harrastaa alle 5% seuran jäsenistä. Kaikki loput on sitten niin kuin kunto- ja harrasteliikuntaa. Mikä se on se syy kehäkarhujen menestykseen sitten? Itse asiassa siinä on kolme syytä. Urheilijat sitoutuu. Ja kun urheilijat sitoutuu tähän harjoitteluun, niin se tarkoittaa silloin, että seuratoiminta koetaan, että se on niin kuin toimiva ja hyvin järjestetty. Se urheilija, joka sitoutuu huippu-urheiluun, tarvitsee vahvan taustan. Toinen on se, että me panostetaan valmentajien koulutukseen ja valmentajien osaamiseen ja sen rikastamiseen paljon. Rahallitaloudellisesti, mutta myöskin ajallisesti panostetaan. Vaikkakin me tehdään tätä vapaaehtoistyönä kaikki.
kukaan ei saa tästä palkkaa. Silti tähän valmentajien koulutukseen paljon laitetaan palkkoja. Ja kolmas tärkeä asia on kansainvälinen verkostoituminen. Eli ollaan verkostoiduttu muutaman kansainvälisen huippumaan kanssa. Siitä on ollut paljon apua. Kehäkartu on järvenpääläinen seura, ja täällä on muitakin seuroja, niin miten mielestäsi kehäkarhut eroaa muista seuroista vai eroa? No ei me varmasti tämmöisistä monikamppailulajiseuroista hirveästi erota, että kehäkarhut oli alueen ensimmäinen tämmöinen monikamppailulajiseura, jossa useammat lajit yhtyi samassa harjoitustoimintaympäristössä. Sitä on sen jälkeen useampi hyvä seura tullut tänne jatkamaan sitä työtä. Täällä on monta hyvää monilajikamppailuseuraa järven päässä. Ja ehkä isommat erot voi olla ehkä siinä sitten, että meillä on vähän lajeja jakautunut, ettei välttämättä ihan samoja lajeja ole kaikissa seuroissa, mutta täällä on todella hyviä muitakin seuroja järven päässä. Joo. Todella paljon. Tekeekö kehäkarhu yhteistyötä muiden lajien kanssa täällä järven päässä vai onko teidän yhteistyö keskittynyt niin kuin omien kamppailulajien? Me tehdään tämän Boxing Akatemian, nyrkkeilyakatemian kanssa ihan säännöllistä yhteistä, että me harjoitellaan yhdessä. Sisukymin osalta niin siellä on valtavan hyvä osaaminen vapaaottelussa ja Brasilian jiu-jitsussa. Niiden osalta ollaan myöskin tehty yhteistyötä. Ja myöskin jos meillä on ollut oikein hyviä lahjakkaita ottelijoita, niin ollaan myöskin näiden kahden lajien osalta niin sanottu, että käykää ihmeessä sisukumilla treenaamassa. Että ehdottomasti niin kuin halutaan, että se urheilijalle se paras mahdollinen harjoittelun toimintaympäristö. Muiden lajien osalta, niin aina esimerkiksi mä oon vetänyt nyrkkeilyä jääkiekkoilijoille, jalkapalloilijoille, voimistelijoille, tanssijoille. Että kyllä niitä on yhteistyötä. Joo. Mitäs sitten, täällä on kuitenkin semmoisia lajeja, että missä toisen ihmisen arvostus ja sen lajin niin kuin, henkilökohtainen arvostaminen on aika isossa roolissa, mutta mitkä on teidän seuran sisäiset arvot? Joo, kyllä meillä ehkä näiden junioreiden ja nuorten kohdalla niin tämä koulukiusaamattomuus on ollut tärkeä. Tämä ei ehkä niinkään arvo, tämä menee toimintamallin mukaan. Eli me ollaan luotu tämmöinen junioriryhmiin, nuorten ryhmiin, tämmöinen koulukiusaamisen ehkäisy. Ehkäisy oli alun perin hanke, mutta nyt tämmöinen toimintamalli, jossa kehäkarhuissa harjoittelevat nuoret ja lapset sitoutuu siihen, että koulussa ei toista kiusata. Ja jopa uskalletaan myöskin mennä sen kiusatun puolelle. Se on ollut aikanaan meillä muutaman vuoden hanke, mutta nyt tämä on niinku jäänyt vakiintunut toimintamalliksi. Toinen tietenkin tärkeä asia on väkivallattomuus. Kun opetetaan niinku kovia juttuja tällä harjoitussarilla, niin sitä painotetaan, että näitä ei käytetä väärässä ympäristössä. Ehkä sillä, se on ehkä meillä. Arvoista puhuttaisiin, niin puhutaan ehkä niinku luottamuksesta. Luottamus ehkä on niinku isompi arvo, joka tämä sitten kumpuaa toiminnasta. Jos kehäkarhusta hypätään vähän niin kuin suhun, niin sä oot harrastanut muitakin lajeja. Kerrotko vähän, mitä kaikkea sä oot uralla harrastanut muutakin kuin vaan kamppailulajeja? Itse asiassa en hirveän paljon muuta. Jääkiekkoa. Mä aloitin Jokereissa aikanaan jääkiekkoa ja sitten lopetin IFK:ssa. Ja sitten siinä välillä kävin täällä Järvenpäässäkin muutaman vuoden pelaamassa. Okay. Mutta jääkiekko on niin ollut se niin kamppailulajien. Mutta pian sitten siirryin karateen ja nyrkkeilyyn. Ja sitten potkunyrkkeily ja vapaa-ottelu. Just. Mitä mieltä sä oot yleisesti järvenpääläisestä urheilusta ja tästä kulttuurista, mikä täällä Järvenpäässä on? Kun täällä on kuitenkin paljon erilaisia seuroja, paljon lajeja, paljon huippu-urheilijoita. Niin mitä mieltä sä oot järvenpääläisestä urheilusta? No, Järvenpään kaupunki panostaa paikalliseen urheiluun hyvin. Täällä on valtavan hyviä liikuntapaikkoja ja selkeästi näkyy, kiitos siitä kaupungin luottamusmiehille ja kaupungin virkamiehille. Täällä on hyvä panostus, hyvä resurssointi urheiluun. Esimerkiksi tämä alue, missä kehäkarhujen sali sijaitsee, tämä Seutulantien alue, tämä on melkein kuin urheiluakatemia tämä paikka. Toki tämä hotelli puuttuu enää vierestä, niin sitä taisi ihan täydellinen urheiluakatemia. Eli täällä on osattu keskittää aika lähelle toinen toisiaan liikuntapaikkoja. Ja on ymmärrettävä, että liikuntapaikkoja myöskin rakennetaan koko ajan. Tämä on niin kuin kiitos kaupungille. Kansalaisen vapaaehtoistoiminta on urheilun kivijalka niin kauan, kun siitä ei kaikki valmentajat pysty saamaan palkkaa. Ja tässä on sellainen asia, mihin urheiluseurojen kannattaisi
panostaa, että ymmärrettäisiin ja osattaisiin, varmasti osataankin hyvin Järvenpäässä, mutta ehkä vieläkin paremmin osattaisiin se, kuinka vapaaehtoisia, mikä se vapaaehtoisten motivaation perusta on antaa sitä omaa aikaansa töiden jälkeen valmennukseen, sen seuran eteen, niiden harrastajien eteen, niiden kilpa- ja huippu-urheilijoiden eteen, niiden lasten ja nuorten eteen, jotka tulevat sitten harjoitussaleille tai tulevat urheilupaikoille harrastamaan. Tässä voisi olla sellainen paikka, mihin kannattaisi, niin kuin, missä olisi niin kuin, mistä kannattaa kehittyä ja kannattaa kehittää. Okei. Mulla oli seuraava kysymys, että mitä mielestäsi täällä olisi parannettavaa, niin tuo taitaa olla se, mikä on sun mielestä se suurin parannuksen paikka. Mä näen, että tossa se on. Tossa se suuri paikka on, koska todellakin on sillä tavalla niin, että ei pystytä kaikissa lajeissa maksaa palkkaa. Ja silloin se vapaaehtoisen valmentajan motivaation perustan luominen ja sen säilyminen urheiluseuroissa on kaikkein tärkeintä, koska se raha ei ole se motivaattori, vaan joku muu. Ja usein se joku muu on mahdollisuus vaikuttaa. Kyllä. Eli luodaan ne vaikuttamismahdollisuudet valmentajille, vapaaehtoistyöntekijöille siinä kulloisessakin toimintaympäristössä, missä valmentaa, niin tämähän on tärkeä juttu. Joo. Sä oot täällä hirveästi tosi usein nuoren kanssa toiminnassa, mutta onko kuullut oikein, että olet myös niin kuin Kehäkarvojen ulkopuolella myös nuorten toiminnassa mukana täällä Järvenpäässä? Mähän olin pitkään Järvenpään kaupungilla töissä. Mä olin Järvenpään kaupungilla moniammatillisen työpajan keskuksen, nuorisokeskuksen päällikkönä. Sitten sen jälkeen mä olin nuorisotoimen päällikkönä. Ja nyt mä oon tämmöisen lastensuojelun laitoksen yksi omistajista. Mutta itse asiassa kolme lastensuojelun laitosta niin tuolla Espoossa, niin muutaman kaverin kanssa omistetaan se kokonaisuus. Ja edelleen ollaan nuorten kanssa. Yes. Eli sä teet tosi paljon nuorten kanssa, ei pelkästään täällä. Kyllä. Sitten tähän lopuksi vielä haluaisin kysyä, että paljon nuoret haluaa harrastaa ja eikä välttämättä tiedä, niin mitkä olisi sun neuvot nuorille tai lapsille, ketkä haluaa aloittaa esimerkiksi harrastuksen täällä Kehäkarvossa, niin mitä heidän pitäisi miettiä, kun aloittavat uutta lajia vai pitääkö miettiä? No oikeastaan sillä tavalla niin, että katsoo sieltä internetistä kehakarut.fi, milloin alkaa peruskursseja, googlailee niitä lajeja, katsoo Googlesta, katsoo YouTubelta näistä lajeista erilaisia demonauhoja, katsoo ottelunauhoja, harjoituspätkiä, saa jonkinlaisen mielikuvan, mitä tämä harjoittelu on, mitä se laji pitää sisään. Tulee käymään täällä salilla, katselemaan treenejä, ihan tuosta ovesta sisään, täällä on ovet aina auki, täällä on treenit käynnissä ja täällä usein porukkaa käykin katsomassa treenejä. Tulee tutustumaan tähän toimintaan. Sitten vaan rohkeasti liittyy mukaan. Tämä on hirvittävän edullista. Kappalajit on edullisia. Halpoja harrastaa. Harjoitusvarusteita ei ole kalliita. Harjoittelu ei ole kallista. Ja sitten vaan harjoittelemaan nyrkkeilyä, potkunyrkkeilyä tai Brasilian jiu-jitsua tai jotakin muuta lajia tänne. Lähinnä niin kuin nuorten osalta. Siis. Kyllä, joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. Et ei muuta kuin messiin vaan ja kokeilemaan. Hienoa. Hyvä. Eli käykää tsekkaamassa kehakarhut.fi ja sieltä, muistakaa se kehakarhut on aalla, eli kehakarhut.fi. Ja käykää tutustumassa lajiin, tulkaan käymään täällä Järvenpään jäähallin toisessa kerroksessa. No aika hienot salit täällä kehakarhuilla ja Juha varmasti esittelee myös paikkoja, jos on tarpeen. Jes, hyvä. Kiitos paljon haastattelusta ja tsemppiä kaikille. No niin, nyt meillä onkin täällä näin vieraana aika kova, nuori, järvenpääläinen potkunyrkkeilijä. Tervetuloa Duke Showhun. Kiitos paljon. Kerro vähän, kuka olet ja mitä oikein teet? Eli mun nimi on Akseli Saurama ja mä harrastan potkunyrkkeilyä täällä Järvenpään Kehäkarhuilla. Olen harrastanut potkunyrkkeilyä jo pitkään. En muista milloin aloittanut, kun isäni Juha on perustanut tämän seuran 96 ja mä oon syntynyt 98, niin periaatteessa meikä ehti synnytyksistä, niin sitten joutunut tulla tänne näin reenaamaan alkuun. Mutta potkunyrkkeilyä ja sitten samalla myös nyrkkeilyä tulee siinä harrastettua. Okei, okay. Hienoa. Harrastatko mitään muita lajeja kuin näitä kahta, nyrkkeilyä ja potkunyrkkeilyä? En tällä hetkellä, mutta oon pienenä alaasteikäisenä harrastanut yleisurheilua, on keihäheittoa harrastanut siinä. Sitten on
joskus päiväkotiässä on tullut jääkiekkoa vähän kokeiltua ja jalkapalloa ala-asteen paikkeilla, mutta aina se on niin kuin ollut näin, tämän potkunyrkkeilyn ohella. Sitten on vaan jossain kohti tuli semmoinen päätös, kun harrastin keihäänheittoa vähän enemmän ja nyrkkeilyä kanssa, niin piti sitten päättää, että nyt pitäisi niin kuin valita, että kumman valitsee. Valitsin sitten tämän kappaleen ja lähdin sinne jatkamaan. Mikä tässä kiehtoi sitten, että valitsit tämän? No varmaan tämä niinku ympäristö ja tämmöinen niinku yhteishenki täällä, kun on ollut koko ajan täällä näin, niin tuntee nämä henkilöt täällä niin hyvin. Ja totta kai sitten iska on myös siinä vähän painostanut. Tämä on ollut vähän semmoisena niinku motivaattorina. Siisti täälläkin on. No niin. Monika ei varmaan meidän katsojista tiedä, että mikä on potkunyrkkeily. Kerrotko vähän, että mikä on potkunyrkkeily ja mikä siinä on tarkoituksena ja miten se eroaa harrastamisesta sitten, kun mennään niin kuin ihan kilpailemaan? No potkunyrkkeily on tosi lähellä nyrkkeilyä tai vastaavaa, että siinä niin kuin nyrkkeilyssä lisäksi niin siinä on myös niin kuin potkut mukana. Ja meillä potkunyrkkeilyssä siinä on myös monia eri ottelumuotoja ja mä edustan yhtä niistä nimeltä full contact. Eli täyskontaktiottelu. Ja siinä on nämä pitkät housut, mitkä mulla on tässä päällä, tai sinisen kulman. Ja siinä on tarkoituksena niin kuin ihan nyrkkeilylyönnit, nyrkkeilytekniikat ja sitten on potkut, mitä saa potkaista vartaloon ja päähän, että jalkoja ei saa potki ollenkaan. Siinä niin. Ja sitten on myös muitakin, esimerkiksi K1 on semmoinen, missä potkitaan polvella ja potkitaan myös jalkoihin ja kiertolyöntejä, niin pyörätään ympäri ja sitten lyödään siinä. Lähempänä niin kuin thai-nyrkkeilyä. Me ollaan lähempänä sitten enemmän nyrkkeilyä. Sitten on myös pieniä, mitkä on tällä tatamilla otellaan kilpailuissa, niin on lähellä myös taekwondoa ja karatea ja vastaan. Mutta esimerkiksi mun se ottelumuoto, niin se on lähempänä nyrkkeilyä. Siinä on vaan potkut mukana vartalo ja päähän. Ja sun muodossa ollaan kehässä? Ollaan kehässä, joo. Ja onko se sama kehä kuin nyrkkeilyssä vai eroaako kehä? Kehä ei mun mielestä ero mitenkään. Että mun mielestä on ihan samat. Tarkat mittakaavat, niissä on säädetty tarkat mittakaavat, mä en tiedä niitä. Pitäisi olla ihan sama. Just. Sitten jos mennään vähän sun uraan. Nyt viime vuosina olet menestynyt todella hyvin. Sulla on ollut suhkoon pitkä ura kuitenkin nuoresta iästä huolimatta. Niin kerro vähän, että mitkä on sun omat uratavoitteet? Että mitä Akseli Saurama vielä haluaa tavoitella, vaikka monia mestaruuksiakin on jo plakkarissa? No, tarkoituksena olisi saada se aikuisten maailmanmestaruus tai Euroopan mestaruus. Ja viime vuonna olin ensimmäisestä kertaa aikuisten potkunyrkkeilyn EM-kilpailuissa Sloveniassa. Ja siellä pronssia sain ja heti sen semifinaaliottelun jälkeen, minkä hävisi sitten venäläiselle hallitsevalle Euroopan maailmanmestarille, niin sanoin sitten heti, kun pääsin sieltä kehästä puheesta, että kyllä niin kuin ensi vuonna pakko maailmanmestaruus voittaa. Vähintään tämä kyseinen kaveri pitää voittaa. Se on niin kuin tässä päällimmäisenä tavoitteena tällä hetkellä. Et muita sitten maailmankappeja, niitä tulee kirjattua tässä ympäri vuotta, niin ne on niin kuin siinä valmistautumista varten MM- ja EM-kisoilla. Ja onko uran kannalta, niin oletko ajatellut jo nyt tässä vaiheessa, että jatkuuko se potkunyrkkeilyssä, vaihdatko mahdollisesti jossain vaiheessa lajia vai keskitytkö nyt ihan täysillä vaan potkunyrkkeen? Ihan tällä hetkellä potkunyrkkeen keskityn, että vähintään kun olen saanut tämän tavoitteen, tämän maailmanmestaruuden tai Euroopanmestaruuden, niin se olisi sellainen unelma tai optimaalinen, mitä haluaisin tavoitella. Ja lajin kannalta niin tässä haluaisin pysyä, että sit jos kilpaura loppuu, niin joko valmentajana tai tuomarina jatkaa sitten vähintään. Edes niin kuin ettei nyt ihan seinää lopettaa sitä. Niin, aivan. Sitten jos siirrytään vähän niin kuin järvenpääläiseen urheiluun sinunkin kanssa, niin mitä mieltä sä oot yleensä järvenpääläisestä urheilusta? Seuraatko paljon järvenpääläistä urheilua yleensä? Joo, siis keski-Uusimaassa tulee aina katsottua urheilupalstat, että miten on pärjännyt. Ja monia kavereita on monissa eri seuroissa, esimerkiksi Haukoissa tai Jäksissä tai vastaavaa, niin tulee niidenkin kautta sitten kuulta, että miten on vaikka Jäksin edustusjoukkue pärjännyt tai Aukkojen pojalta pärjännyt tai vastaavaa. Tulee tosi hyviä. Siis Järvenpää niin kuin kaupunkina niin kyllä tosi niin kuin edistyksellinen tässä urheilun kannalta. Tosi paljon isoja seuraa, tosi menestyneitäkin kanssa. Että koripalloja, jalkapalloja, jääkiekkoja ja kaikki muutkin meidänkin seuraa. Niin on, niin kuin on näkyvyyttä. Joo. Ei pelkästään Keski-Uusimaassa, vaan ympäri Suomea, jota ympäri maailmaa. Tosiaan tosi tykkään, että Järvenpää on panostanut tosi paljon urheilua ja urheilijoita.
Käytkö itse seuraamassa paikan päällä muita urheilulajia? Nyt ei ole kyllä vähän aikaa tullut käytyä, mutta pitäisi kyllä muutama kerran, jos kavereilla on ollut Jäpsissä pelejä, niin on tullut käytyä katsoa. Mutta pitäisi käydä ahkerammin kyllä. Tässä lähiaikoina tuli tuolla uutisissa, että sinut on valittu urheilutoimittajan ja liiton vuoden potkunyrkkeilijäksi. Kun näitä nyt voittoja on tullut paljon ja tulee tällaisia tunnustuksia, varmasti jatkossakin tulee, koska vaikka on pitkä ura ollut, niin kuitenkin uran alkuvaiheessa vielä on paljon tavoiteltavaa varmasti. Niin miltä tällaiset kunnianosoitukset tuntuu, varsinkin nuorena vielä, vielä on paljon vielä saavuttamatta, mitä ehkä haluat saavuttaa. Kyllähän niitä totta kai arvostaa ja tulee ihan hyvä olo, että on niinku tunnistettu. Ja kun tietää, että potkunyrkkeily on vielä Suomen kannalta tosi pieni laji, että siitä ei esimerkiksi Yleen tai Hesariin ei pääse hirveän helposti. Niin. Kun ei olla olympialaisissakaan, niin se on vielä matalampi kynnys siinä. Mutta niinku jokaista niinku uutisointia ja mitä pääsee, niinku on, se on ihan plussaa. Mutta totta kai aina on niinku miettinyt sitä ja yrittänyt olla aina sitten jalat maassa ja leukalla, ettei nousisi hattuun tämä hommakaan. Että vaikka onkin tullut arvostusta ja vastaavaa, niin pitää kumminkin sen mielessä, että itseä varten tässä, että ei pelkästään maineen takia, ei ollenkaan maineen takia. Joo. Ja oma tavoitteen takia tavalla. Okei. Sä ottelet, jos muistan oikein, niin 71-kilosten sarjassa. Joo. Me tuossa ennen jo tätä haastattelua juteltiin Akselin kanssa hieman, niin mitä sun tarvii tehdä, jotta sä valmistaudut sun oman painoluokan? Mä tiedän, että siinä on esimerkiksi painonpudotus. Mm. Kerro vähän siitä, minkälaista se on ja kuinka aikaisessa vaiheessa alkaa valmistelut esimerkiksi vaikka turnaukseen lähteä? No totta kai painonpudotus on siinä se suuri ongelma. Tai ei ole ongelma, mutta kumminkin haaste siinä. Ja, no jos on vaikka maailmankappi tulossa, mitä meitä on 5 kertaa vuodessa niitä ympäri Eurooppaa, niin yleensä se alkaa jo harjoitusohjelmalla, niin kun alkaa pitkällä moni, niin kuin paria kuukausia ennen kilpailua, niin aletaan valmistautua treenien kannalta. Ja sitten alkaa niin itsekin sitten valmistautua niin kuin henkisesti ja fyysisesti siihen. Ja esimerkiksi painonpudotuksissa, niin se myös siinä pitää alkaa miettiä sitä ruokavalion, miten syö ja mitä syö ja kuinka paljon syö. Ja yleensä omalla tasolla, niin se painot on siinä 74-75 kohdalla, niin se riittää alkuun jo se, että lopettaa sellaiset herkuttelut ja turhat syömiset, turhat välipalat ja vastaavat. Ja siinä sitten saa semmoisen kilo puolitoista parannasta, vaikka se ehkä 2 kiloakin pois. Ja sitten loput menee siinä viimeisten viikkojen aikana. Vähennetään annoskokoa tosi pieneksi ja katsotaan, ettei suolaa tule, koska suola kerää sitä nestettä, mistä me pudotetaan. Ja sitten viimeisinä päivinä, niin jos on vielä tiukilla, niin käytetään semmoista hikipukua, millä sitten hiki lähtee virtaamaan eikä syödä tai juoda miltei lainkaan ja päästään sitten kilpailuvaalle. Se on aika rankkaa. On se rankkaa. Etenkin sitten, jos maailmankapeissa on joka päivä on niin kuin vaata. Eli on joissakin kilpailussa jotenkin arvokisuissa hämmäminen ja kilpailussa on silleen, että joka päivä kun on ottelu, niin on myös punnitus, että se pysyy siinä vaan, niin pysyy siinä samassa painossa. Niin silloin pitää olla tosi tarkkana, että mitä syö edellisenä iltana ja miten paljon. Ja näin. Ja kumminkin siinä pitää myös saada pitkyä sen niin energiatason kyllä, että ei saa ihan niin väsähtänä, koska ei jaksa siellä kehässä otella. Niin, aivan. Sä kuitenkin treenaat tosi paljon, niin kuinka monta kertaa viikossa sulla on treenit? Semmoinen 4-6, 4-7. Ja onko ne kaikki tällä salilla vai kaikki harjoittelut? Suurelta osin. Että sitten kesällä, jos meillä on peruskunta kautta ja meillä on juoksulenkkiä ja vastaavaa, niin voi tehdä itsekseen. Tai jos on vaikka punttia, niin voi mennä kavereiden kanssa ainakin toiseen punttisaliin vai just tekemään. Mutta siis suurelta osin täällä. Et totta kai tulee myös käytyä muissa treenisaleissa niin käymään tutustumassa ja niin näkemään treenikavereita ympäri Suomea. Ja joskus jopa ympäri maailmaa ollaan käyty niin leireillä ja näin. Niin pitää semmoista niin suhdetta yllä ottelijoihin ja treenikavereihin. Mentaalipuoli on varmaan kans aika tärkeä osa potkunyrkkeilyä. Mitä se tarkoittaa sulle ja kuinka sä valmistaudut mentaalisesti, jos tiedät, että olet jo fyysisesti siinä kunnossa, että pystyy menemään, niin kuinka paljon siinä on sitä mentaalipuolta sitten sulla vielä? On siinä totta kai aika paljon sitä. Ja mitä itse valmistaudun, niin yleensä aika rauhallisesti ja yritän niin kuin olla rentona ja ettei hirveästi rupeisi jännittää. Jännitys totta kai se on ihan
niin kuin normaalia, että ihminen jännittää tuommoista koitosta varten ja monesti tulee ajateltua vaikka, että mitä jos tapahtuisi kaikenlaista pahaa siellä. Et esimerkiksi nyt kun oli siellä Itävallan maailmankapissa ja finaalissa tuli sitten viime vuoden EM-hopeamitalisti saksalainen kundi, semmoinen kumminkin pitkän uran tehnyt, on nyrkkeilyssäkin ollut pitkää uraa tehnyt ja on nähnyt monta hänen ottelua, missä hän on niin kuin tyrmännyt kavereita ulos ja vastaamaan. Niin ennen ottelua niin vähän jännitti, että hartiat oli korvissa ja kädet tärisi vähän siinä. Sitten kun pääsi sinne kehään, niin se hävisi ihan kokonaan. Ja jotenkin sitten onnistui sitten sen jännityksen häviämään ja voitti sitten se ottelu siinä. Ja onko paljon kommunikaatiota niin kuin yleensä teidän urheilijoiden kanssa niin kuin yhdessä ennen noita turnauksia ja te ottelette mahdollisesti niin kuin, vaikka hän tätä EM-hopeamitalistia vastaan, niin onko siellä semmoista kommunikointia ennen näitä otteluita? Meillä on tosi hyvät suhteet noiden niin kuin oman sarjan ottelijoiden kanssa. Aina kun on joku kilpailu, niin aina ollaan niin kuin lämpimästi mennään halaamaan tai kättelemään ja ollaan, niin meillä on todella hyvät suhteet niiden kanssa, että heti kun ollaan kehän ulkopuolella, niin me ollaan kavereita ja hyviä kavereita. Siinä niin kuin moni osaa sen ottaa niin kuin pelkästään urheiluna, että sitten on tullut vasta myös niitä, ketkä niin kuin kenellä menee tunteisiin se, että ei pysty niin kuin olla yhtään niin kuin silleen ystävällisiä kehän ulkopuolella, niin menee vaan hermo sitten siellä kehässä, mutta kaikkia niin kuin miltei 90% ottelijoista, ketä vastaan on ottanut potkutyrkkeilyssä ja nyrkkeilyssä, niin ne on todella ystävällisiä ja todella semmoisia kavereita siellä pyytää monesti tulemaan ulkomaille treenaamaan sitten salille ja toistepäin. Mekin ollaan pyytänyt monesti ja muuta tullut. Ja mekin ollaan käyty muutama kerran ulkomaille treenaamaan kanssa. Eli vaikka lajissa potkitaan ja nyrkkeillään, niin silti ollaan kavereita. Just näin. Vielä tähän lopuksi, että mitä ohjeita sä antaisit nuorille, jotka haluaa tutustua potkunyrkkeilyyn tai haluaa tulla harrastamaan sitä? No ohjeena se, että ei kannata pelätä tätä lajia, että vaikka onkin näyttää varmasti katsojille ja ulkopuolisille todella rankalta ja väkivaltaiselta ja pelottavalta lajilta, niin loppujen lopuksi ei tämä ole. Että kun tottuu siihen tilanteeseen, että pitää osaa olla niinku varuilla, että voi tulla lyöntiä tai potkua päähän tai vartaloon, niin sitten siihen niinku se alkaa olla aika semmoista niinku teknistä, että sä alat niinku sitä ei enää mieti sitä pelkää treenessä, että nyt kaveri niinku lyö liian kovaa, sitä osaa niinku ottaa sitten samalla tasolla kaverin kanssa ja sitten muita ohjeita niin ihan niinku niin rohkeasti vaan tänne näin ja salille, ja jos ei ole vielä niinku miettinyt, on vaan niinku kiinnostunut tästä, niin tulee vaan just käymään täällä katsomassa, minkälaista treenit kyselee valmentajilta ja meiltä oppilijoita, että minkälaista tämä on ja kertoo, että on innostunut. Sitten myös jos nuoret haluaa katsoa vaikka YouTubesta otteluita, niin löytyy varmasti omalla, mun nimeltä löytyy sieltä otteluita ja vaikka muiden meidän seuraajien mestareiden kanssa nimeltä löytyy sieltä otteluita. Jos haluaa vaikka tutustua niin kilpailemiseen. Hyvä. Eli käykää tutustumassa Akseli Sauramaahan YouTuben kautta ja tulkaa tänne kehäkarhuihin tutustumaan potkunyrkkeilyyn ja nyrkkeilyyn. Tai ihan mihin lajiin vaan haluatte. Kiitos sulle Akseli tosi paljon ja edelleen tsemppiä kaikille. No niin, nyt tähän kuule jakson loppuun meillä on hieno arvonta. Eli kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan tämmönen hieno paita Akselin nimmarilla. Ja siinä on vähän saavutuksia, mutta oikein pitää vastata ja kysymys olisi tällä kertaa. Eli kuinka monta maailmanmestaruutta potkunyrkkeilyssä on isketty Järvenpäähän? Ja muistakaa, että niitä voi olla myös jollakin henkilö vaikka useita. Eli siitä vaan vastaamaan oikein. Voi lähettää joko sähköpostitse, joka on tässä varmaan alla jossain. Tai sitten tähän videon kommentteihin vaan. Ja onnea matkaa. Tässä on nimittäin aika hieno paita.